Hei, kiitti ihan sikana kaikista niistä ehdotuksista, mitä tuli liittyen näihin videoihin sun muihin. Että ehkä eniten kaikki toivon kaikki videoita ja eri aiheita. Ihan sikana sai just toiveita. Totta kai laukkuen esittelyvideo sekä kenkien esittelyvideo. Ja mä ajattelin mennä helpomman kautta, eli laukkujen esittely, koska niitä on tavallaan kai vähemmän. En tiedä, mä en ole laskenut. Koska kengät on aina niin vaikea ottaa, kun niitä on kaksi paria. Eli tavallaan on kaksi kertaa enemmän kuin niitä oikeasti on, koska niitä on kaksi kenkää, mitä mun pitää raahata tänne. Että sitä ei voi noin vaan siinä vaatekaapin edessä sitten kuvailla. Joo, mä en tiedä missä järjestyksessä mä aion ottaa. Mä ajattelin vaikka ottaa... Otan vaikka pikkulaukuista, koska ne on tolleen mun viakussa tässä kivasti. Yes. Ihan pikkusin laukku, mikä mulla on tällainen. Eli tää on glitterin. Joo, mä oon parvekkeella tästä kuluparkkipaikana, mutta joo. Tää on tämmönen, että jos ollaan illalla jossain tai sit joskus mä menen kauppaan, mä tarviin vaan pari korttia puhelimen mukaan, niin ne pysyy tuolla silleen tallessa. Se on glitteristä tosiaan. Sitten täällä on tällainen pikkulaukku, missä on mustia niittejä ja musta ketju. Tämä käytän aika paljon niin juhlassa ja arjessa, koska tää on sen verran, vaikka tää on aika silleen tilava, että tänne menee kamera ja mun paksu lompakko, joka ei ole rahan takia paksu, vaan se on muuten vaan vähän lihava. Sitten Steve Martinin tällainen napsilaukku ja totta kai sielläkin on vähän bling blingiä. Tää on ihan varsinkin tälleen kesällä. Sitten tää melko uusi Vagabondin nahkanen pikkulaukku. Tää on tosi ihana. Tää on niin yksinkertainen ulkonäöltään, niin tää menee ihan sikamoneen ja on pelastanut monta päivää tässä jo. Tää on ehkä mun pikkulaukuista, voisin sanoa, toisiksi suosikein. Eli tää on Pippokista joskus 3-4 kuukautta sitten. Eli tää hapsulaukku, mikä on niinku oikeesti tällainen ja sit se taittuu tosta. Musta on niin makeen näköinen, mä en kestä. Mä tykkään tosta, toi on tosi tila, vaikka mulla on vaikka mitä oju ollut siellä. Mä ostan tän kilpikseltä. Alkuperäsi on Kiinasta. Ja mä oon ite vaihtanut tohon vaan tosin ketju hihna, koska sillä oli nahkahihna, mutta se koko ajan irtos. Et se oli vähän siinä klipsissä semmonen vika, että se aukes koko ajan. Tää oli musta vähän kivemmän näköinen. Mä oon ottanut tän hihnan just tää mun vanhasta kirpparilaukusta. Sitten mun ihana Michael Kors, joka on kyllä ehkä tolleen pari. Mä tykkään tästä kiiltävästä nahasta. Ja sitten tuota ketju on kaikkialla ja mä lisäsin mun oman toisen ketjun tohon, niin toi on vähän vielä ihanemman näköinen. Tää on itseasiassa melko uusi. Mä just sain tän glitteriä, tämän mä vielä ehtinyt käyttää. Tää on vasta ollut kotona 3 päivää. Eli tällainen. Ja mitäs muuta kuin niittejä. Pitää laittaa tää joku päivä. Tää ei oo niin, leveä, niin edes mun kameraa mä en ehkä pakotsaa tonne. Ellei mä laita sitä sinne, jos toi näyttää tähän tyhmältä, niin pitää nyt keksiä, mitä mä sinne saan. Sitten tää... Soyesin pinkkilaukku. Tää voisikin kesällä ollut ihana. Tai saan mun värikäs pikkulaukki. Ihme, kyllä pinkki. Sitten Membersista ostettu nahkainen tällainen. Tää on myös tosi kovassa käytössä, varsinkin nyt, että musta tuntuu, että tääkään asukuvissa näkynyt, mutta tää on ihan sairaan molemmat päivänä nyt mulla. Tässä on tarvinnut pikkulaukkuu, koska tää on myös ihan älyttömän hyvä kameralle. Koska mulla on jo kamera mukana, niin on kiva, että pikkulaukkuu monesti mä just käytän sen takia, koska kamerat ei mahu sinne. Mutta onneksi mulla on muutama onne mahtuu, mutta tää on sen takia kiva, koska tässä ei näy, että siellä on kamera. Koska monesti tulee semmonen kameran niin rajat sinne oikein. Tää vielä mun nahkaa. Tää on mun Chanel. Ennen kuin mä sitten varmaan jossain 60-vuotiaana ostan aina. Mutta toi on ihana. Hirveen nätti. Sitten isoihin laukkuihin. Aloitetaan vaikka näistä tekonahkasista. Eli tää on Lippokista. Myös muutama kuukausi sitten ostettu. Tää on ihana.
Tää on vähän tämmönen Alexander Wang -tyylinen. Samoin kuin tämä. Tää on sitten kilpikseltä. Ja niittinen pohja. Sitten. Tulee muutama Michael Kors. Eli tää on mun pienin iso laukku Michael Korsilta. Eli tämä. Monesti mä pidän niin kun olan ympärillä enemmänkin tätä ketjua, että harvoin pidän tästä edes. Ja tosta monesti kannan sitten. Tää on muun muassa myös tää kultainen ketju, että siinähän on toi nahkanen ketju, mutta toi nahkanen on sen verran pitkä, niin lisäsin wigwaxton siihen, niin menee mukavasti ololle, ettei sitten roiku. Siellä on täältä. Sitten mun kaksi Hamiltonia. Taustettu joskus eBaystä, silloin koska mä olisin tämän kiiltävän krokon ja niitä ei ollut Suomessa, eikä niitä enää tulla Suomeen eikä minnekään muualle, niin sitten mä huusin eBaystä. Ja tää on sieltä Sarensasta hankittu, koska stokkaathan nää oli myös loppuessa vaiheessa. Sitten kaksi Selmaa. Ensin ostin valkoisen silloin, kun mulla ei alkaa siellä. Ja niin. Pariisin reissulta. Muistoksi tää on ollut ihan sairaan ihana. Valkoista laukkuu, kun on metsästänyt. En edes halua miettiä tai ajatella tai sanoa miten kauan. Mutta kivaa valkoista laukkuu ja vihdoin semmonen löytyy. Saman sitten mä hankin sieltä Sarensan nettikaupasta tää. Mitäs toi? Noi. Kulmallinen yhden sisään. Tää on kiva, kun tääkin on niin tota ykevää toi nahka, niin tosi helppo niinku putsata aina näin ja ei mene silleen kasaan, voiko niin sanoa. Sitten tääkin on Membersin puolelta hankittu nahkanen. En muista itseasiassa merkkiä, kuten en ton tikatun musta laakunkaan. Tässä on kiva toi mustat yksityiskohdat. Milläkin. Sitten Adaxin tää ihana beigelaukku, mistä me lyönnettiin noin hihat suutarilla. Tää on ihana. Ja sitten viimeiseksi ihanin. Eli Fulla. Tää on niin ihana. Mä ennenkin halailin tää laukussa, kun me laukussa autossa halailin. Tälleen kun me tultiin kotiin. Mä tiedän, mä oon tosi outo. Pitäis mennä hoitoon, mutta näillä mennään. Eli siinä oli. Niitä oli 1, 2, 4. Niin. Se. Lasi. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ehkä 20. Aika hyvä tasanumero. Mä en tiedä, oliko se oikeasti 20, mutta jos on, niin ainakin tiedän, että ehkä sen yli ei kannata mennä. Koska mä tiedän, että mun kaverit on paljon enemmän laukkuja. Ainakin monta siitä. Mä oikeasti kaikki tulee käytettyä tosi paljon, että